tein kerrankin näitä järkeviä valintoja. Sehän oli shortsit, Eurosport-kamaa vai mitä on? Oho, tennisuuta siellä perään. Mitähän vielä? Pitäisikö tässä laittaa lotto sisään, hä? Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään ollaan Porvoossa ja vedetään toi takaysi tosta Jonin, Topiaksen ja Santerin kanssa. Lähdetään kattoo mitä tapahtuu tänään. Vähän extempore. 18 vedettiin. Moro Antti. Treenit tuli tähän sopivasti. Täällä heittää vielä yksi ysi tossa. Ei kyllä alkanut taas hirveen vahvasti tärreitä. Tein kerrankin näitä järkeviä valintoja. Jep, just näin. Sehän oli shortsit. Laista tuli, mutta on sun vitu huono. Se oli shortsit. Golfmailalla. Pitkäks taas mennyt? On kyllä mun aikamoista seikkailu tää. Mene! Kaksi puttia, kaksi chippiä. Sille. Se on muuten pitkä. Onko sinne rinteeseen? Vittu väi siihen rinteen. Vittu väärä rinne, saatana. Voi boys! Mut tiedätkö mitä? Ei muuta kuin sali ja parturi kautta. Niin. Niin. Kallen. Täällä on vesi kyllä. Ajo. Täällä on vesi. Täällä on vesi. Eiköhän se löydy. Oho! Mitä vittu? Ei vittu. Katkesko? Ei vittu. Onneksi kuvasit niin. Sillä lailla meni sitten driveri paskaks tossa. On toinen kerta, kun tähän samaan nupin kanssa hajoo varsi ja jäi taas tonne perinteisesti toi. Erillinen varsi ei mennyt ihan täysin poikki, vaan se vaan niinku nytkähti siitä. Niin. Kerkesihän mä tuolla varmaan semmoset... Mitähän nyt ois? 40, reilu 40 rundia pelannut tuolla varrella ja hajas. Hyvä pompu otti vielä. Mikä pallo?
Mä löysin tästä kaksi vierekkää, Galloway ja Sixer. Eurosport-kamaa vai mitä on? Nyt laitat siitä kuppi. Hyvä veto oli. Loistava veto. Vokitikka siellä. Muista sitten että Jani kun lyö, niin tää on tennisuuta siellä perään. Oppa, on ollut aikamoinen päivä kyllä. Kaiken näköistä ohjelmaa. On löydetty ja hävitetty palloja. On driveri hajonnut ja huppu hävinnyt ja sit se on löytynyt. Ja mitähän vielä? Pitäisikö tässä laittaa lotto sisään? Hä? Iha. Löytyyköhän tota? Hieno veto. Oi. Ihan kun sä haluit rikkoa tonkin mailla, hä? Ei riitä. Eikö me? Ei se riitä. Kyllä mä ajattelin, että tos riittää. Ei se riitä. Mut hei, mä tein tässä. Bunkkeri oikein puolella. Mene, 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 mene. Sama homma, sama här. Sama po finska, sama po englas. Löytykö? No hitto, mä en päässyt hakemaan pari ylimääräistä palloa sieltä. Niin en päässyt. Kun te löysitte sen pallon, niin mun ei tarvitse tulla etsiä, niin mä löydän enää palloa sieltä. Mä menin tähän marjametsään hakemaan vähän mustikoita ja puolukoita. Tarssilattialla! Kato! Eihän mä päästä lyömään. Toivottavasti toi on mun pallo, mikä on tossa. Ei saakeli! Oho, no niin, hyvä. Se oli joku testirundi vaan. Nyt ei tullut short shitti, tuli long shitti. Voki! Four! Ja voi!
9. No niin, vihdoin viime päivä on pulkossa. Kiitos ja anteeksi. Let's fish again. Kiitos.